Oletteko kunnossa, pormestari? Olisin, jos tuo lintu menisi pois päältäni. Se on kirjekyyhky likinäkö nimeltänsä. Nimensä veroinen. Sillä on tärkeä tiedotus teille. Luenko sen? Ei. Luen sen itse. Mene ja valmista lounaani. Täytettyä kyyhkystä ehkä. Älä sure likinäkö. Kukaan ei täytä sinua. Hän vaan pilailee. Tervehdys, bla bla bla. Hyväksyy kutsun kirjoittaa kirjansa täällä. Saapuu puolelta päivin tänään. Paras majoitus, henkilökohtainen avustaja ja ennen kaikkea hiljaisuutta. Teidän Grimmigrummi. Tänne, maailman kuuluisin kirjailija! Ink, hän on pian täällä! Hän on tulossa, maailman kuuluisin kirjailija Grimmigrummi! Meidän on varauduttava! Mikä teitä vaivaa, ihmiset? Ettekö te ymmärrä, mitä tämä tarkoittaa minulle, siis tietysti meidän kaupungillemme? Grimmigrummi tulee! Hei! Ettekö tajua? Vanha suutari, hän arvostaa uutistani. Ennen uuden tarvikelähetyksen saapumista en voi tehdä yhtään mitään. Niinkö? Huono asia yritykselle. Ei todellista haittaakaan. Nauttikaa vaan vapaa-ajastanne. Voisimme lähteä lomalle, Liisa. Aurinkoon. Hei. Aivan. Aurinkoon. Melchior. Melchior, hyviä uutisia. Grimmigrummi tulee asumaan ja kirjoittamaan kaupunkiimme. Oi. Eikö hän ole maailman kuuluisin kirjailija? On. Ajatelkaa, minkä arvon hän tuo kaupungillemme. Voimme mainostaa. Hän kirjoitti kirjansa täällä. Tarvitsee vain jonkun huolehtimaan hänen tarpeistaan, väliaikaista asunnosta ja muista sellaisesta, tiedättehän. Olen pahoillani, ei ole aikaa. Sitä paitsi, olen kuullut, että kirjailija Grimmigrummia on hyvin vaikea miellyttää. Kuka sitten auttaa? Hei. Niin, siihen asti kun tarvikkeet tulevat. Maksan 2 kultakolikkoa. Asia on selvä. Olen johtaja. Sovittu. Hän tulee keskipäivällä. No, nyt minun täytyy käydä silittämässä juhlaviittani ja laittauta siihen. Lomalle! Ei nyt. Toivotaan vain, ettei hän ole liian hankala.
kuinka kovaa työtä kirjailijasta huolehtiminen voi olla? Tuo ei varmaan ole herra Krummi. Älä ole typerä, eivät koirat osaa kirjoittaa. Oletteko siellä, herra Krummi? Sen nimi on Pultsi. Eikä se pidä teistä. Viittanne väri. Vihreä ärsyttää sitä. Ottakaa viitta pois. Herra Krummi, on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi vaatimattomaan kaupunkiimme. Toivottavasti täällä on kirjoittamisen tarvittava rauha. Ja ehkä myöskin mainitsitte sivussa meidän vaatimattoman... Mitä nämä ihmiset tekevät täällä? En voi tulla ulos ennen kuin he poistuvat. He hermostuttavat meitä. Ei huolta, hoidan asian. Menkää pois! Tietä herra Krummille! Hän on seonnut. Mennään pois. Hei, hei ja näkemiin. Kuka olet ja miksi seisot siinä? Minä olen Lapits, henkilökohtainen avustajanne. Pultsi sanoo. Kelpaat, kunhan sinussa ei ole kirppuja. Avusta siis. Avaa ovi. Hei, minä en kannata tavaroitanne. Hei, odottakaa. Hyvää jatkoa teille. Hei! Ja onnea sinulle. Et saa muuta kuin harmia noista. Molemmista. Liikettä, poika! Ota tavaramme ja vie meidät pois auringosta! Saamme kamalan ihottuman! Onko kaikki kunnossa? Kyllä vain. Olisi pitänyt lähteä lomalle. Tämä on kaupungin paras talo, herra Krummi. Ja sen paras huone. Mutta en voi kirjoittaa tässä kirkkaassa valossa ja... Pultsin mielestä linnut visertävät liikaa. Tämä talo on kirjailijaa varten. Näin paljon kirjojakin. Yksikään ei ole minun. En voi kirjoittaa muukalaisten keskellä. Herra Krummi, olette nähnyt kaupungin jokaisen vapaan talon. Voitte varmaan kirjoittaa jossain niistä. Sinä et nyt taida oikein ymmärtää, Lapits. Kirjoitan viimeistä tärkeintä lukua. Paikka, missä kirjoitan, on yhtä tärkeää. Sen on oltava täydellinen. Aivan, Pultsi. Tuo näyttää lupavalta. Voi ei! Minä asun siinä! Pultsi, ei! Se on asiakkaan kenkä! Anna se takaisin! Häiritset, tiedät kyllä ketä! Lapits! Voi ei, hän kuuli! Au! Olen tullut!
tulossa, herra Krummi! Anteeksi melusta alakerrassa, mutta Pootsi nukkui. Missä teeni on, poika? Se pitää tarjoilla tasan kello 10! Tai veto loppuu! Anteeksi, unohdin. Te on tulossa. En kestä tuota koiraa. Herra Krummi, teenne! Pootsi, ei! Lopeta! Maitoa, sokeria! Jaha. Tuo melu tekee minut hulluksi! Mikä? Ai tämä, kun Pootsi puree minua! Ei, ei! Nuo äänet, melu tuolla! Mutta tuo melu on normaalia. Kaupunkilaiset keskustelevat keskenään. No käske heidän lopettaa, en voi kuulla ajatuksiani. Heti, herra, olkaa huoleti. Anteeksi, mutta olisitteko hetken hiljaa? Hei! Hiljaa! Mitäs tuo lapsi nyt oikein tuossa? Mitä sä oltu kova äänisiä? Anteeksi, mutta herra Krummi tarvitsee hiljaisuutta, että saa kirjoitettua kirjansa loppuun. Miksi he välittäisivät? Herra Krummi ei asu heidän taloissaan. Haluat minun mitä? Oletko tullut hulluksi? Herra Krummi vaatii ehdotonta hiljaisuutta voidakseen lopettaa kirjansa. Hyvä on, hyvä on. Laani määräys, minä allekirjoitan sen. Kiitos oikein paljon. Arvostan sitä todella. Kirjan on parasta olla todella hyvä ja omistettu minulle. Häipyisitkö? Au! Hei, Lapitsch. Kuinka sinulla menee herra Krummin kanssa? Kuulkaa! Tästä eteenpäin pormestarin käskystä kaikkien on toimittava äänettömästi kaikissa töissään! Miksi meidän on oltava hiljaa? Et uskoisi minua, vaikka kertoisin. Entä maitoa ja sokeria, herra Krummi? Kylmään teehen! Tee uusi kannullinen ja vie Pootsi samalla kävelylle! Hidasta, Pootsi! Lapitsch, päästä irti! Oletko hassu? Ei se käy! Pootsi hassu! Heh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 
Tämäkin vielä. Putsi ei ole edes sisäsiisti. Yök! Älä viitsi, Lapits. Hehän ovat olleet täällä vain muutaman päivän. Niinkö? Tuntuu vuosisadalta. Ja kerro minulle vielä kerran, miksi teet tätä enkä ole lomalla? Kaksi rahaa. Loma olisi ollut parempi vaihtoehto. Au! Mikä Brewsteria vaivaa? Pucci on ollut sisällä tuntikausia. Brewsteri haluaa varmistua asiasta. Ymmärrän täydellisesti. Mitä nyt, herra Krummi? Voi Lapits, voisin itkeä onnesta. Mitä nyt? Olen melkein valmis. Vain yksi sivu enää. Todella? Sitten tähän tee, Pucci. Lähdemme täältä, ystäväni, lomalle. Eikö niin, Pucci? Pucci, missä olet? Luulimme, että hän on teidän kanssanne, herra Krummi. Ei, vaan teidän kanssanne. Missä Pucci on? En tiedä. Voi ei, se on karannut! Sinun on löydettävä se! En voi elää enkä kirjoita ilman Pucia! Me löydämme sen, herra Krummi! Kuulitteko? Hän ei lähde ennen kuin löydämme Pucin! Brewsteri, oletko nähnyt Pucia? No missä se on? Tule mukaan, Brewsteri. Pucci tulee juosten, jos näkee sinut. Kadotitko Puccin, Lapits? En suinkaan. Hän on vain väärässä paikassa. Te olette siis nähnyt sen, mutta missä? Pikemminkin tunsin sen. Me tulimme katsomaan, kuinka herra Krummi voi ja Seppeto hyökkäsi. Mihin se sitten meni? Kiitos. Sinä! Ei taida olla paras päivänne. Katso, mikä sotku! Mitä on tapahtunut? Minäpä kerron. Se pikku koira sekosi. Joo, se hyökkäsi Mesiksen kimppuun ja ajoi hänet kaupungista. Meidän on nyt löydettävä Mesis. Asu, koira! Tiedätkö, pidin koirista ennen kuin tapasin Pucin. Hän ei taida olla lajinsa paras edustaja, vai mitä? Wow. Mutta Brewsteri, sinä olet! Hei! Tämä on pala Mesistä! Tarkoitan pala hänen housuistaan. Ja täällä on lisää! Toivottavasti hänen vaatteensa eivät lopu kesken. Voi Pucci, rakas koiraseni! Oi! Älkää surko, herra Krummi! Lapits löytää sen varmasti! Kadutte, jos ei! Kirjoita kirjan kaupungista ja kerron, kuinka meluisa, ikävä ja Pucci epäystävällinen paikka tämä on! No niin, saappaat. En näe lisää vaatejälkiä. Koska minulla ei ole oikeastaan mitään jäljellä. Mesis, hei! Onneksi olet turvassa. Minä olen täällä ylhäällä. Te ette ole. Brewsteri, juokse! Ei, älä! Ei. Soppaat, nyt me kyllä juostaan! Lapits, hyppää puuhun! Ja sitten, me olemme kaikki puussa. Täytyy olla keino pysäyttää se loppu.
Lapitsi, nyt tämä loppuu! Lapits, mitä teet? Haluat huomiota ja kerjät sitä tekemällä meidät hulluiksi. Mutta minun huomioni saat vain olemalla oikeasti ystäväni. Lapits, voi! Sinähän kesytit sen! Ei, olemme ystäviä. Entäs me? Mitä ajattelet heistä, Putsi? Vakuutan, että he ovat kaikki hyviä ystäviä. Koirat ovat koiria, vai mitä? Putsi on jopa hallittavampi hauva kuin ennen, mutta inhoamme vihreätä väriä vieläkin. Kiitos poikaseni, kun teit vierailustani niin rauhallisen ja tuottavan. Olen maininnut sinut kirjassani. Ja kaupunkisi tietysti. Maksa! Totta kai! Vain tuon verran! Kyllä meidän hoitamisemme maksaa 10 kertaa tuon! Kuulithan! Anna 10-kertaisesti! Älä koskaan unohda, poikani! Kärsivällisyys palkitaan! Minä muistan tuon!